Kolmas päivä Lahdessa, toinen kuvauspäivä. Kaksi eri lähtöä. Ihan ok, pakkasta noin 18. Sen verran kova pakkanen on, että nuo kamerat ei ihan täysillä jaksanut toimia. Niin asetettiin tämmönen joku sähköllä toimiva lämpöhuopa vielä siihen boksilasin ympärille. Nyt on semmonen meininki tässä Ari Neljaksen ja Jussin kanssa, että jouduttiin tämmöiseen viettävään maastoon laittaa kamera alusta. Jouduttiin laittaa lunta paljon alle ja nyt meidän pitää tampota tää kiinteistä. Jussi mukaan! Minkä sikänä sä Ari on? 18 just täyti. Niin, meillähän loppu tosiaan ne kuvaukset jossain siinä milloin neljän kieppeillä. Sitten siitä alkoi kameroiden siirto ja sitten osa, muutama kamera jäi kuvaa vielä näitä avajaisseremoniaa. Kello on nyt 6:30. Että pari ja puoli tuntia oli vielä kuvausten jälkeen jumppaa jäljellä. Esa Pasanen ja Joel Helenius rakentavassa huomista mäkihyppyä varten, niin kamera paikkaa valmiiksi. Eli tässä on Heikka Röysäville työpiste. Kerros vähän Ville. Mikäs tässä sun hidastusasemassa on? Mulla on oikealla puolella IVS ja sit mulla on tää tämmönen toinen hidastin serveri. Se. Leikkaatko se niinku tällä EVS-hässäkellä tommosen vai? Tällä mä leivon niitä ja tuolta niinku keräilen, pyörittelen edestakaa ja painan in ja outin ja teen sitä klippejä ja sit niitä sitten soittelen. Onks tossa ne klipit vai missä ne on? Vai missä tässä on aina nää klipit, et siellä on kaiken näköisesti ilmakuvaa ja on tunnus. Kisatunnuksia just muita. Tuko ei pysy. Tää on jo ihan liian laaja. Joo, näytäs Matti sää sun. Katsotaan nyt miten tää EVS-kuski versus kamera operaatio. Tää on kyllä vaikea siinä mielessä, koska fokus on väärinpäin tässä. Ai sä teet tollain päin, toisin päin. Joo. Käännä äkki. Jälki tiiviimpi saa. En mä tiedä ketään tee. Olisiko mitään tarkkari kokeilee? Vedät. Joo, ei pysty. Tosi vaikea. Toi on se koko kuva. Sitten pitäis Karppinova. Siellä on ohjaaja Jarkko. Ja siellä taustalla näkyy äänimies Tuukko. Jarkko ohjaaja, miksaa samaan aikaan. Lahden hyppyrimäkiä. Vieressä on tänne tuomareitten torni. Pasasen ne saa ollut täällä koko 4 päivää. 4 päivää täällä kuvaamassa täältä korkealta hiihtoa ja Pipo on vinossa. Mä tulin Esan kaveriksi tänne ylös kuvaamaan mäkihyppyä, mutta ilmeisesti tuolla on joku lanausvehje ajanut piuhojen yli, niin pitää ruveta korjaamaan. Sieltä tulee Taposen Jouni. Jouni on tommonen renessanssiajan ukkeli. Osaa mitä vaan. Korjaa kamerat, kuitupiuhat, traktorit ja moottorisahat. Ja nostaa yksinään 300 kiloa se riaksi. Se on meidän Jouni. Moro. Torstai-päivä. Mäkihyppykamera saatiin toimimaan ja sitten se siirrettiin takaisin sinne omaan paikkaansa tonne ladun varteen. Huomenna sama jumppa uudelleen. Kiitos. Se on Mäkelän Nari Tampereelta! On toiseksi viimeinen päivä Lahdessa. Osa porukasta on kuvaamassa ja toinen osa on täällä sillä aikaa purkamassa, ettei tule huomenna niin kauhean pitkä päivä kisojen jälkeen. Ollaan just herätty, se on viimeinen päivä Lahdessa nyt. Miltä Heikkarainen on tuntunut tää reissu?
pitkälti kärsimykseltä. Semmoiset koitokselta, se on vähän niin kuin, kun lähti ja söi kotoa, niin se oli vähän niin kuin viimeinen lounas. Osa porukasta on tekemässä jotain mäkihyppyä ja toinen osa on aloittanut purkua jo hyvissä ajoin. Tänään olisi yksi mäkihyppykisa, hiihtokisa, sitten kaksi mäkihyppykisaa vielä sen jälkeen. Että suurin osa hiihtokameroista voidaan purkaa nyt jo. Mitä? Tää! No Emmi, Emmi! Tää on hyvä. Mikä? Kamerahommia tässä tultiin tekemään. Ja mukavasti sujunut purku. Monta kilometriä ollaan jo saatu kaapelia pakattua. Nyt tulee niin paha ylämäki, että ei pysty enää puhumaan ja kävelee samaan aikaan. Tässä sitä ollaan normaalimäen hyppyrinnokalla. Komiaa touhuu. On sitten tällaisen korkean paikan kammoselta hyppyrimään alhaalla kulkeva portaikko aika lailla vihoviiminen paikka. Voi p***kelee. Onneksi on tänään ritilä portaikko, niin ei tuu katteltua alaskaan. Voi morjes. Tässä on tuo pikkumäen huippu. Terve!